Joo, tänään on tiistai elokuun 19. päivä 1997 ja haastateltavana täällä Jazzit Pop-konservatoriossa Arabiassa on Pentti Koski. Tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan siellä tämmöistä perusjutusta, että kerro missä ja milloin olet syntynyt ja millainen perhetausta, että oliko kovin musikaalinen perhe? No, mä olen syntynyt Vaasassa 1930 ja perhetausta on semmoinen, että ollaan kaikki niin kuin tavallaan musikaalisia. Isoisässä lähti, isoisä lauloi Härmän kirkossa ja kanttorin sijaisena usein ja siitä kai se on periytynyt sitten. Joo. Onko sitten muutkin perheet, mitä isä ja äiti? No, isä laulaa ja äiti soitti jonkun verran kitaraa ja pianoa, mutta vain pelkästään harrastusmielessä vaan. Ja sitten kaikki veljekset on soittanut, pari veljekset on soittanut vibrafonia ja yksi soittaa nykyään rumpuja ja minä sitten soitan tässä bassoa ja laulan. Joo. Missä vaiheessa sä yleensä rupesit niinku kiinnostumaan musiikista, eli soittamaan? Mikä oli ensimmäinen instrumentti? No, ensimmäinen instrumentti oikeastaan oli Vaasassa viulu, mutta sen mä lopetin aika pian, koska mä itsekin kärsin siitä soittamisesta. Mutta sitten me muutimme ennen sotaa. 1939 muutettiin Kokkolaan ja sitten siitä se alkoi sitten. Saki Sand asui siinä parin talon päässä samalla kadulla. Niin. Ja sitten Kokkolassa oli aika vireä tuommoinen. Ja kuunneltiin jatsia Ruotsin radiosta ja Voice of Americassa sodan aikana. Ja siitä se niin kuin lähti sitten, että innostui ja soit näppälästi kitaraa ja harjoitella. Ostin semmoisen sointuvilan Ruotsista, josta sitten harjoittelin näitä sointuja. Ja oliko tämä sitten jo sodan jälkeen Ruotsista vai sodan aikana? Se oli ihan sodan jälkeen. 45 jotain. Sodan jälkeen ostin ne nuotit ja sitten niitä harjoittelin niitä. Ja kuuntelin Ruotsin radiota, pinnasin monta kertaa koulusta, kun mä kuulin, että joku bändi soittaisi, oli semmoinen kuin Musik under Arbetet. Ja ne siellä soitti ja ne antaa Ruotsin parhaita keskellä päivää ja mä tulin aina kuuntelemaan. Ja siihen aikaan ei ollut magnetofonia, että mä otin kitaraan ja soitin niiden mukana. Joo, että sillä tavalla se niinku silloin ei ollut ketään, piti itse opiskella kaikki, ettei ollut ketään oikeastaan varsinaista opettajaa. Joo, sä et saanut mitään opetusta. Ja siihen aikaan mä luulen, että kaikki arjet oppii itse soittaa. Ja siinä on se hyvä puoli, että siitä niin, silloin soitti ensin ilman nuotteja. Sitä niin kuin oppi silloin paljon paremmin. Jos olisi tullut nuotit silloin, niin sitten olisi ollut niin kuin nuottien orja silloin. Niin, että se olisi ollut ehkä vähän jälkeenpäin. Ne nuotit tuli sitten jälkeenpäin. Niin, että sä kuitenkin opiskelit ne nuotit sitten jälkeen. Sitten mä opiskelin, kun mä tulin Helsinkiin, niin pakko opiskella ne nuotit. Joo, mutta mennään nyt vielä sinne sitten siihen nuoruuden aikaan. Oliko sulla semmosia jotain suuria ihanteita, ketä sä halusit matkia tai, no, silloin tai oli, ketä kuuntelit mielellään? Silloin oli semmosia kitaristia kuin Jimmy Rain ja Del Farlow kitarissa. Ja sitten laulussa oli Billy Eckstein ja Milton May. Sitten oli tietenkin Frank Sinatraa kuunneltiin, vaikka hän oli niin kuin enemmän iskelmäpuolella, mutta Billy Eckstein oli niin kuin se semmoinen. Joo. Paljonko sä harjoittelit sitten? No, kyllä mä silloin harjoittelin aina joka päivä kyllä itsekseni harjoittelin, mutta sitten kans jalkapalloa, kun mä pelasin jalkapalloa, niin se vei suuren osan siitä. Niin, että piti vähän niin kuin jakaa sopivasti aika nyt niin keskin. Joo, että äiti hankki mulle pianoopettaja ja mä aloitin kyllä, mutta sitten se jalkapallo vei niin kuin voiton ja sitten aloin niin kuin kitaraa vaan soittaa. Joo.
Niin sä opiskelit kuitenkin pianosoittoa. Kyllä mä sitäkin opiskelin vähän, mutta se jäi. No se oli hetkinen. Se oli niinku 10-11-vuotiaana. Joo. Mutta sitten se jäi tota noin. Tuli se kitara. Joo, tuli kitara ja sitten tää jalkapallo niinku tuli. Joo. No, sulla oli kuitenkin kotona hyvät harjoitusmahdollisuudet. Että... Oli kyllä, joo. Meillä oli piano kotona, että ei mitään siinä piassa. Ja kitaraa pystyi soittamaan. Ja kotona sai soittaa ja keräyttiin aina soittamaan sitten kotiin. Niin kun meille tuli kaverit tuli soittamaan. Ja... Joo. Miten soitit sä, kun sä sanoit, että sun äiti soitti kitaraa, että aloitit sä sillä sun äitis kitaralla vai? Mä olin mun äidin kitaralla. Joo. Aloitin sitä sitten siinä. Ja... No missä vaiheessa sitten hankit oman kitaran? No sitten mä ostin Ruotsista semmoisen Levinin. 50 jotain. Joo. Et niin kauan se sitä äitiskitarasta? Joo, niin sitä mä niin kuin soitin. Että kun mä aloin soittaa niin kuin orkesterissa oikein, niin silloin mä soittan niin hankin tai semmoinen Levina. Joo. Sähkökitara. Joo. No milloin sitten sitä orkesteria sitten? Laitatteko te jo kouluaikana sitä pystyy vai? Meillä oli kouluaikana kanssa ja sitten siellä oli paljon tämmöisiä erilaisia tilaisuuksia soitettiin Kokkolassa tommosia. Ja sitten järjestettiin itse tansseja ja siellä me soittiin tietenkin jatsia, jatsia, mutta yleisö ei oikein tykännyt siitä. Ai ei vai? Ei, kyllä ne kyllä tykkäs enemmän sitä perinteisestä. Että tanssimusiikista. Me aina myytiin lippuja siellä ja katsottiin, että ai noin ja noin monta, että meneekään tää läpi ollenkaan. Mikä se oli semmoinen ensimmäinen kokoonpano, kenen kanssa soitit? Muistatko se yhtään? No siinä oli ihan ensimmäinen, oli mun veli soitti vibrafonia ja sitten siellä oli yksi klarinetti ja rumpu ja mä soitin sitä sähkökitaraa. Ja se oli ihan semmoista ihan pelkkä amatöörirouhua silloin tietenkin. Mutta sitten mä rupesin soittamaan tämän Kai Heidenbergin kanssa. Hän oli varsinainen jatsoittaja, että hän ei soittanut tanssissakaan muuta kuin se oli muistaakseni yksi tango ainoastaan ja se oli lakumpaa siitä. Kaikki muu oli jatsia ja siihen aikaan sai soittaa kyllä sitten aika paljon jatsia. Sitten meillä oli aika hyvä kokoonpano, sitten 53 me tultiin. Tällä kokoonpanolla, missä oli Sven Nygård, oli se Nagu oli saksofonissa ja sitten oli, mä soitin sähkökitaraa, sitten oli Folke Neunstedt rumpali ja Kai Heidenberg piano ja Kai Backlund oli bassossa silloin ja me tultiin toiseksi niin kuin orkesterikilpailussa kauppakorkeakoululla 53 maaliskuussa. Joo. Ja siitä sitten niin kuin ura urkeni. Siitä se lähti sitten ja sitten mä rupesin opiskelemaan tässä nykyisen taideteollinen korkeakoulu, niin, joka on tuossa lähellä. Joo. Niin se oli silloin taideteollinen opisto ja mä rupesin opiskelemaan ensin piirustuksen opettaja ja sitten sisustusarkkitehdiksi. Sitten mä rahoitin näillä soittamisella, rahoitin koko opiskelu. Mä soitin jatkuvasti Leo Lindblomin bändissä. Joo. 53-57. Ja sitten Saki pyysi mua, kun mä lauloin tämmöisiä latinalaisamerikkalaisia kappaleita, niin hän sanoi, että nyt hän perustaa semmoisen bändin, joka on niin rautainen, että tuuksä mukaan. Ja mulla oli kyllä hyvä olla tulla Limpun bändissä, mulla oli jatkuvasti keikkoja. Maanantaista torstain Espilässä ja perjantai lauantai oli työväen tuolla ja messuhallissa ja keikoilla. Mutta sitten Saki sai mut ylipuuttua ja niin me perustettiin sitten 57 tämä Saki Sandin yhtye. Joo. Ja soitit edelleen kitaraa vai olit se siinä? Silloin mä soitin jo bassoa. Niin joo, sä olet siirtynyt jo bassoon. Olen siirtynyt bassoon, joo. Joo. Joo, mites? No tietysti kotona sua varmaan niin kuin kannustettiin tähän soittamiseen, että teillä oli semmoinen myönteinen ilmapiiri. Kyllä, kannustettiin. Joo.
Sä kävit siellä Kokkolassa, sitten sä kävit kuitenkin koulun loppuun. Ja mä kävin koulun loppuun Kokkolassa. Joo. Ja sitten vielä vähän aikaa siellä soittelit ennen kuin... Sitten vähän aikaa. Sitten mä melkein lähdin armeijan jälkeen heti niin Helsinkiin. Joo. Kyllä, kyllä. Ja sitten, no okei, sä opiskelit siellä sitten piirustusopettajaksi ja sisustusarkkitehdiksi. Eli sä toimit kuitenkin päivisin, toimit sä siinä tehtävissä? Mä toimin sitten, niin kun mä olin valmistunut, ja valmistuksen aikanakin, niin ennen kuin mä valmistuin ja lopuksi mä toimin niin kuin Piisin huonekalu ja Nupposen huonekaluliikkeessä. Joo. Piisin huonekaluja, mutta sitten mä soitin ihan jatkuvasti, että mulla oli ihan niin kuin, että mulla oli silloin lauantat ja maanantat oli vapaa, että kun lähdettiin ainakin Kuopion keikalle, niin ei sitä jaksanut mennä töihin ollenkaan. Niin, jos sunnuntai-iltana oli soittanut. Joo, niin se, että mä jatkuvasti soitin koko ajan ja se, sitten se alkoi, ja mä päätin aina, että jonain päivänä mä lopetan soittamisen, mutta se on jatkunut tähän päivään. Asti, joo. Joo, no siis silloin 57 tätä. Säkin Sandin kanssa. Joo, silloin se alkoi. Joo, no mitäs teillä oli kuitenkin, teillä oli sitten keikkaa paljon kovasti? No silloin meillä oli, Saki piti hoitaa näitä keikkoja ensin. Me soittiin puoli vuotta Teatterigrillissä, oli silloin ainut yöklubi silloin, että se oli kolmeen asti. Että me joskus niin kun sitten meni ajoin, mä asuin Lauttasaarella silloin, niin mä ajoin yöllä niin pyörällä kotiin Lauttasaareen. Mm. Ei vittinyt taksia eikä silloin kulkenut mitään enää. Bussia, mitään välineen, niitä kulkuvälineitä. Ja sitten puoli vuotta me soitettiin ja Saki lupasi, että hän niin kuin hankkii kaikki keikat, mutta sitten kun oli puoli vuotta mennyt siellä teatterissa, niin mä kysyin, että missä ne keikat on, niin ei niitä ollutkaan ollenkaan. Ajaa. Ja sitten mä sanoin, että ei se voi olla mahdollista. Ja sitten mä sanoin, että jos mä hankin ne keikat, että niin mä rupesin hankkimaan. Ja sitten se pikkuhiljaa alkoi, että sitten me oltiin ihan täystyöllistetty. Joo. Saki, hän oli kuitenkin taiteilija, että hän ei osannut hoitaa tuollaisen keikkaan. Ja eikä käytännön silloin, asioita. Niin, eikä silloin ollut mitään managereita, muusikkoa, liitto oli. Kyllä, että sieltä sai keikkoja myöskin, mutta piti niin kuin itse hankkia. Itse hoitaa kaikki. No, oliko teillä sitten enemmän täällä, niin tietysti säkin olit päivätöissä, niin ne oli täällä enemmän pääkaupunkiseudulla ainakin viikolla? Joo, no ne ei, kyllä meillä oli ihan sitten 58, niin siitä me oltiin ihan ympäri Suomen keikalla. Mutta Saki oli sitten, hän oli mainosmies myöskin, niin hän oli päivätöissä kyllä. Joo, että sitten joutui vähän sovittelemaan sitten niitä. Ja silloin, siihen aikaan oli kaikki oli semmoinen, että oli kaksi ammattia suunnilleen. Taikka siis niin kuin toinen ammatti oli semmoinen vähän... Varsinainen päivätyö ja toinen oli... Ja sitten toinen oli soittaminen, että silloin ei oikein elänyt vielä niillä keikkahinnalla. Niin, no tätä mun just piti kysyäkin, että millaisia ne keikkapalkkiot oli. No ne oli kyllä aika surkeita silloin. Vertaa näkyisiin mutta kyllä sillä tuli toimeen kuitenkin. Joo, ja niin kuin sä sanoit, että sä opiskelurahat... Mä opiskelurahat hankin sen, että mun ei tarvinnut ottaa koskaan mitään lainaa. Joo. Joo, kauanko teillä tää Säkin kanssa? No se kesti 14 vuotta. 14 vuotta? Joo. Ja ihan ympäri Suomea? Ihan ympäri Suomea. Joskus oli semmoinenkin, että oli perjantaina Porissa ja lauanta oli Lappeenrannassa sunnuntai Vuoksenniskalla. Joo, Porista Lappeenranta, siinä on kyllä vähän ajamista sitten. Joo, me mentiin välillä Helsinkiin ja nukuttiin siellä, sitten lähdettiin. Sitten lähdettiin uudestaan. Joo. Muutaman tunnin nukuitte ja vaihdoitte vaatteet. Kyllä, joo, kyllä. Joo, on se aikamoista reissaamista tietysti. On se kyllä. Joo. No, teillä oli kuitenkin oma auto, että me joo, sitten oma auto. Ensin me kuljettiin taksilla. Oli, niitä oli semmoisia isoja mustia taksina, niitä pakardeja ja kaikkea.
Kullervo Linnakin kulki niillä samoilla autoilla kuin me. Meillä oli usein sama taksikuljettaja. Niin kuin niillä oli muutama taksi, joka ajoi pelkästään, kun oli vapaata näistä ajoista Helsingissä ajoi. Sitten... Mutta sitten mä päätin, että mä hankin sellainen 53 vuoden vanha letukka. Mä ostin sitten 58, se oli 5 vuotta vanha letukka, 58 ostin sen. Joo. Ja sitten silloin sitten pyörittiin kontabasso katolla ja niin siihen oli aika oli tapana. Ja sitten tuli semmoisia amerikkalaisia autoja tuli ja monet muusikot hankki semmoisia. Sitten mä sanoin, että tommonen munkin täytyy saada. Ja sitten mä hankin semmoisen Courierin, Ford Courierin, joka oli mahtava keikka-auto silloin. Siihen mahtui kaikki kamat? Siihen mahtui kaikki kamat, joo. Ketäs kaikki teitä siinä säkin bändissä soitti? No siinä alkukokoonpano oli Martti Pohjalainen, vibrafoni ja piano. Ja sitten oli tämä Pentti Tanninen, tenorisaksofoni ja piano. Ja Saki, tietenkin rummut ja laulu. Ja sitten minä soitin bassoa ja lauluja. Kaikki laulua kyllä niin kuin neljä. Tannisempina laulua myöskin ja Puilaisen maassa. Joo, että se oli semmoista oikein kunnon lattarimeenikin. Joo, se oli kunnon ja me oltiin kyllä ensimmäinen. Ja Saki sai sitten noita... Siellä oli semmoinen Arvis, semmoinen bändi kuin René Landes Indonesiasta. Ja me saatiin heiltä hyviä kappaleita, joita me sitten harjoiteltiin kyllä ihan rajusti. Joka päivä monta tuntia ja ne oli vaikeita silloin alussa, kun aloin ne vaan helpommaksi. Niin. Meillä oli sitten semmoinen 20-30 kappaleen semmoinen repertuari, jota kukaan muu ei soittanut Suomessa. Ja sitä me pyörittiin 14 vuotta niitä samoja kappaleita ja se oli aina uutta. Nykyään muuton bändit on semmoisia kloonattuja, että kaikki soittaa samoja kappaleita. Kaikki soittaa Satulinnaa, kaikki soittaa tämmöisiä. Meillä oli ihan erikoinen siis ohjelmisto. Tietenkin me soitettiin muutakin sitten tanssimusiikkia siinä, mutta me pidettiin semmoinen tunnin show aina. Ja meillä oli semmoiset niinku lattarivaatteet. Sitten tuommoiset Ulla Santa ja Sakin vaimoni on. Ompeli sitten nämä vaatteet kuubalaisen mallin mukaan ja tämähän on myöskin sanottanut just tämän Keinon kanssa ja perfidia suomeksi. Ahaa, joo. Että oli niin kuin siinä mielessä taiteellinen pariskunta. Joo, että me oltiin ensimmäinen bändi, joka soitti se Keinon kanssa. Mikä nyt vieläkin tänä päivänä soi. Kyllä. Joo, no se oli varmaan siihen aikaan todellakin erikoista. Oli se silloin ja sitten meillä oli semmoiset, niin kuin, ne puvut oli semmoiset, että se oli ensimmäinen valoheitin kikka, mikä oli, se oli semmoiset niin kuin infrapunavalot. Joo. Niin ne hohti niin kuin pimeässä. Ai, ja niitä ihmiset tuli kattamaan ja ihmetteli. Monttua oli tuli. Niin, vaikka se oli pelkkä, se oli yksi pieni lamppu vaan. Joo, kuitenkin se oli siihen aikaan erikoista. Se oli erikoista, kukaan muu ei käyttänyt sitä. Joo. No yleisö varmaan tykkäsi. Kyllä, meillä oli esimerkiksi Lappeenrannassa, meillä oli yleisöennätys Lappeenrannan urheilutalolla. Joo. Paljonko sinne mahtui silloin? No oli jotain 2000 henkeä oli. No joo, kyllä se, joo. Tämä oli jotain, oliko sitä 60-luvun puolella vai 50-luvun? Tämä oli 60-luvun puolella. Joo. Ja ilmeisesti järjestäjätkin tykkäsi, koska teille pyydettiin sitä aina uudemman kerran. Kyllä järjestäjät tykkäsi ja kaikki muistaa vielä, monet muistaa tänä päivänäkin sen bändin. Joo. No mitä sitten, kun säkin bändi lopetti? Tässä sen jälkeen sitten? No sitten mä niin kuin mietin vähän aikaa ja sitten että Heikki Kive ja Mäkon Kokkolasta myöskin sellainen kova saksofonisti, niin hän kysyi, että onko mä soittanut tuon
Tiusasen, Paavo Tiusasen kanssa, niin Hanurin suomimestarin kanssa, niin pari keikkaa, niin mä sanoin, että no mikä siinä, voihan mä tulla nyt. No siellä mä olin sitten 4 vuotta. Pari keikkaa 4 vuotta. No, no joo. Ja sitten sanoin, sitten kun hän Paavo perusti oman koulun, Hanuri koulun, niin ja lopetti keikat, niin sitten mä perustin oman bändin ja sitten mä oon pyörinyt täällä Helsingin kaupungissa, niin siellä omalla bändillä eri ravintolassa. Ja joo, ketä sulle siinä sun omassa bändissä soitti? No siinä on ollut erilaisia, muussa Eskil Mansikka. Joo. Ja välillä on ollut Markku Suoknuutti ja Martti Äijäni ja niitä on ollut lukuisia silloin. Ne kokoonpanot sitten. Niin, että ne on vähän vaihdellut. Ne vaihtuu. Nyt mä saatan eri kokoonpanossa nytkin. Että, mutta nyt me ollaan perustettu mun veljen kanssa, Ullen kanssa. Joo. Hän käyttää semmoista taiteilijaa kuin Ulle Ekman, koska mun äiti. Niin me ollaan perustettu semmoinen kuin Saki San Kakkonen. Joo, Ulle kertokin siitä. Joo, ja meillä on siinä on myöskin nyt että Martti Pohjalainen on mukana ja soittaa pianoa nyt ja sitten on vibrafonissa ja Juhani Hokkonen. Meitä on niin kuin oikeastaan 3 siinä, jotka on ihan ollut siinä. Sakin kanssa soitettiin. Joo. Että Pohjalainen soitti 3,5 vuotta ja Hokkonen soitti suurin piirtein 6 vuotta. Joo. Ja sitten tuli semmoinen kuin Olli Parjola, joka meni sitten Ruotsiin soittamaan. Niin, onko hän nyt sitten? Hän on kuollut siellä Ruotsissa. Aha. Joo. Mutta meitä on nyt 3 oikeastaan niin kuin vakitusta. Joo. Siinä Ulle on sitten rummussa. Ulle on rummussa sitten ja korvaa Sakin sitten. Joo. Meillä on ne samat Sakin kappaleet. On, niin ja se alkuperäinen ohjelmista. Alkuperäinen ohjelmista, että sitä soitetaan. Jäikö se sulle sitten silloin aikana? Joo, mulla se on ollut. Joo. Mennään vielä vähän sen taaksepäin sitten, kun sä kerrot, että just tästä nykyisyydestä, mutta mennään sinne vähän vanhaan päin takaisin. Levytittekö te Sakin kanssa? Tai yleensä ootko levittänyt minkään muun bändin kanssa? Tällä pienellä kokoompaan, mutta Sakihan oli silloin ennen, kun hän perusti tämän oman bändin. Niin. Takaisin niin kuin tämän 57. Niin. Niin Sakihan esiin oli, mutta me oltiin vaan niin kuin semmoisessa perkusinissa, soitettiin siinä mukana. Että siinä oli niin kuin isompi bändi ja sitten hän levytti niitä ennen kuin me tultiin Helsinkiin. Mutta sitten tällä kokoonpanolla me ei levytetty, mutta meillä on kyllä radionauhoja. Niin, radionauhoja. Radiossa meillä on. Joo. Niitä oli useampia. Että varsin, se oli sääli, että me ei tehty mitään levyä, mutta siihen aikaan oli justiin semmoinen tilanne, että se just sinne 57 tuli ja 60-luvulla, niin tuli semmoinen rockikausi kanssa. Niin. Myöskin, että se niin kuin vähän verotti. Verotti sitä, joo, että me ei niin kuin ajateltukaan ollenkaan, mutta radionauhoja meillä on kyllä. Radionauhoja, onko niitä enemmänkin? No niitä on. Mulla on talolla vissi jotain 3 tai 4. Joo. No entäs oliko teillä sitten mitään TV-esiintymisiä? TV:tä oli joo. Me oltiin oikeastaan niin kuin melkein ensimmäisiä TV-bändiä Stockmannin Vintillä. Joo. Ja sitten me soittiin siellä Ratakadulla TV:ssä. Joo. Yhdessä semmoinen Harri Bergströmin ohjelmassa soittiin. Tietysti kun oli hienot vaatteet ja muuta, niin se oli näyttävän näköistä. Joo, näyttävä, joo kyllä. Joo, kyllä. Oletko itse koskaan ajatellut, että sä säveltäisit? Oletko sä säveltänyt? Oon mä säveltänyt. Oon säveltänyt, mutta ihan tuommoista ihan kokeeksi vaan. Oli yksi semmoinen sävellyskilpailu oli ja mä sävelin sitten semmoisen Lauttasaari-aiheisen valssin. Siinä mä tulin, siinä oli 23 osanottia, mä tulin niin kuin 4. Aha, no joo. Se soitettiin kyllä, siitä mä saan pienen palkkionkin. Joo.
Ja olemme säveltelty noin tämmöisiä niin kuin omiin tarpeisiin, mutta ei mitään semmoinen niin kuin levytysasteelle. Joo. Entäs sitten? Sä oot varmaan sitten sovittanut bändille kanssa. No mä tuommoista pienimuotoista sovitusta vaan niin kuin soinut ja tämmöiset niin melodia soinut. Ja niin kuin pienellä kokoonpanolla kuunnista vaan sitten ei tarvitse kuin melodia ja soinut. Ja niin, että se ei niin. Sitten sovitaan puhelimessa. Joo, että tämä nyt menee niin ja näin. Ja joo. Joo, tota noin. No mitäs, ootko sä koskaan mitään opetustyötä tehnyt? En sitä enää koskaan, vaikka mä opiskelin piirustuksen opettajaksi, mutta mä sain semmoisen kauhun. Sitten kun mä näin sitä, että en oli silloin vielä kilttiä oppilaan. Niin. Mä pelkään, että miten se olisi nyt, se olisi varmaan. Että sä mieluummin toimit sitten vaan niin kuin. Mä hankin oikeastaan sen vaan, että mulla olisi sitten. Mä ajattelin, että jos mä lopetan soittamisen, niin. Et sulla on ammatti. Mulla on ammatti kuitenkin, että. Mutta sitten kun se jatkuu ja jatkuu vaan. Ja, niin tota, jätit sä sen päivätyön jossain vaiheessa? Mä jätin sitten niinku 60, se oli 65, jotain mä jätin silloin sen huonekaluhomman. Joo, eli sä rupesit sitten ihan pääsääntöisesti soittamaan. Sitten mä rupesin niinku soittamaan. Niinku, päätoimiseksi soittajaksi. Niin, soittamaan, joo. Joo, ja siitä lähtien oot ollut päätoiminen soittaja. No siitä lähtien mä oon ollut niinku yrittänyt sillä lailla elättää. Että niin. Joo, ilmeisesti oot elättänyt. No joo. Luultavasti. Joo. Mites tota, kun teillä oli semmoinen tosiaan säkin bändi ja muutenkin niin tota, semmoinen jännä, niin kävittekö te missään Suomen ulkopuolella esiintymässä? Käytiin me Ruotsissa käytiin ja sitten meitä pyydettiin tuota Espanjaan pyydettiin. Tarragona oli semmoinen suomalainen ravintoletsi, joka halusi meitä sinne, mutta silloin meillä oli justiin noin niin paljon keikkoja, ettei me päästy sinne. Joo. Että emme sen pitemmällä ole. Joo. Oletteko te käynyt yhtään näitä kotimaisia festivaaleja? No siihen aikaan ei tainnut vielä niin paljon ei, olla. Ei, silloin ei ollut tota, mitään. Joo. Mutta nyt tällä me ollaan käyty, tällä Sakisan kakkosella ollaan käyty. Missä olette käynyt? No me viimeksi oltiin nyt kuukausi sitten tuossa Turussa. Nostalgia-festivaalit oli siellä. Joo, nämä jokifestivaalit. Joo, joo. Nostalgia siinä Hukkopekan siinä deltassa. Joo, tiedän paikan vaiheessa. Ja sitten ollaan oltu tuolla Ruskasvingissä ja Kemijärvellä. Ja sinne ja sitten Savonlinnassa oltiin. Joo. Tämmöistä pientä. Ja meinaatte jatkaa kovasti tälle säkikakkoselle. Ne, jotka tuntee, ne on kyllä kiinnostuneita. Mm. Et se on kuitenkin niin kuin vähän erilaista kuin tavalliset nämä. Kun tulee radiosta, tulee noita juttuja kaiken näköistä. Siellä on aina samat bändit. Niin, että teillä on vähän erilaista. Joo. No soitatko se missään muissa kokoonpanoissa tällä hetkellä? Sinne minä pyydetään. Niin. Joo, eli niin kuin sillä tavalla freelancerina. Mä oon freelanceri niin kuin tavallaan. Joo. Mulla on sekä oma bändi että. Sitten sen lisäksi. Joo, sitten on. Ja sitten tämä, just tämä Sakisan kakkonen. Niin. Joo. Niin, että sulla on niin kuin ihan oma bändi ja sitten tämä Säkin kakkonen, molemmat. Joo, mulla on se ja sitten mun freelancerina semmoisia paikkoja, minne pyydetään. Että. Joo. No miltä susta näyttää tämä suomalaisen musiikin tulevaisuus yleensä? Mun mielestä se on niinku, no fantastisen paljon tulee nuoria soittajia, jotka on erittäin eteviä. Ja sitten monta kertaa koitin, että olisipa ollut samainen koulutus silloin kuin nyt on. Joo. Että teknisesti se, hyviä. Ja. Teknisesti hyviä, erittäin. Mä ajattelin just, että miten ne tulee pärjäämään, kun niitä tulee niin paljon. Paljon tuota, niin kun ajattelin esimerkiksi taide tai korkeakoulussakin, niin tuolla opetetaan taidetta, että ne opetetaan niitä työttömiksi vai? Niin. Et se on kuitenkin, se on se raja, että voi jossain vastaa, että. Että kuinka paljon niin.
on tekemistä, joo. No ehkä se varmaan, että jos ei jämähdä ihan yhteen tyylisyyteen. Joo, jos, pitää, niitä. Niin, jos on monipuolinen, niin silloin pärjää ihan varmasti. Joo. Mä oon joutunut soittamaan niin kuin laidasta laitaan. Nyt, mä soitin Tiusasen bändissä, niin se on humppaa ja tangoa, valssia ja kaikki. Että mä oon sanonut aina, että jatsmuusikko osaa soittaa humppaa, mutta humppamuusikko ei osaa soittaa jatsmusiikkia. No näinhän tää on kyllä, se on ihan totta. Että, no, kumpi sulle on rakkaampaa, jatsi vai tai lattari? No kyllä, ne on mä oikeastaan melkein, voisin sanoa yhtä rakkaita kyllä. Kyllä ne on yhtä rakkaita. Joo, käsi kädessä käyvät. Joo, kyllä käsi kädessä. Sehän on aika paljon niin kuin kuubalainen lattari, niin sehän on aika lähellä jatsia. Kyllä. Se on improvisoitua. Joo. Kumpikin. Joo. Ja sulla riittää näitä työtehtäviä edelleen. Kyllä, kyllä. Ihan riittävästi. Perjantaina mennään keikalle ja lauantaina on sitten tämä Saki Sand kakkonen kokoonpano. Missä te olette lauantaina? Mulla on tuolla ravintolassa Tuuressa. Aha, siellä missä Ullekin pitää näitä jäämejä just, joo. Tämmöstä näin. Sulla on varmaan sit Säkistä sit paljon hauskoja muistoja. On, on. No, Säkihän oli erittäin hauska. Kun hän aikoinaan, kun hän soitti niin kuin niissä levytyksissä, niin hän soitti niin kuin niille muille muusikoille. Niin. Ja pelleili niiden kanssa. Hän ei ollenkaan niin kuin ajatellut, että se menee levylle. Niin, ei ajatellut ollenkaan, että se menee levylle. Ja sitten mulla on sellaisia nauhoja, joissa Saki matki. Hän on hyvä matkimaan. Niin. Matki venäjän kieltä. Ja tuosta piti semmoisen Krutsevin puheenkin. Ai. Mulla on sekin nauhalla vielä. Ai. Mä ajattelin, että jos tekisi jonkun nauhan, niin voisi sen ujuttaa sinne väliin. Sinne. Niin. Keskuudessa. Taka jos tekisi jonkun levy, niin joo, voisi sinne väliin pistää. Säkihän oli erittäin idearikas. Silloin kun me oltiin siellä Kokkolassa, me oltiin pikkupoikia, niin tosiaan kun me asuttiin siinä lähellä, ja meidän Sakin perhe oli semmoinen uskovainen perhe kyllä, mutta semmoinen hauskalla tavalla uskovainen. Mm. Niin Saki keksi, hän on erittäin kätevä käsistä. Hän laittoi näitä villilännen tuommoisia cowboy-pistoolialla, teki puusta ja maalasi ne ja möi meille. Ja siihen aikaan hän oli hyvä bisnes. Sitten hän rakensi autoja ja lentokoneita. Ja sitten lähti, 47 lähti, kun isä kyllästyi, kun hän hakkasi rumpuja. Perjantaina. Pitkä perjantaina, niin seuraavana päivänä Saki lopetti koulun 7. luokalta ja suoraan Helsinkiin. Ja sitten hän soitti Rytmipojissa ja Ossi Aallon bändissä. Aika tosiaan oikea idearikas. Taitava kyllä, joo. Joo. Okei, tässä on ollut ihan kiva jutella sun kanssa. Kiitos oikein paljon. Kiitos.